Tuo Mikko Sumusalo on just päättynyt ottelu ja 1-1 Hakan kanssa kotona. Saitte ainakin Salma startin ottelu. Mäkelä iski 1-0 maalin 13 minuutin kohdalla. Kerro vähän siitä. No sen jälkeen tilanne tietenkin vähän vapautui, että siinä vaiheessa mä ajattelin, että tämä peli tulee viemään niin kuin 2-3-0, että peli näytti siinä vaiheessa ihan ok. Että ei vaan sitten sen jälkeen mennyt sisään, että näin kävi tällä kertaa. Haka vähän laski pakkaansa siinä heti maalin jälkeen, mutta ette saanut ihan hyödynnettyä sitä tilannetta. Joo, ei kyllä saatu. Niin kuin mä sanoinkin, että tuossa aikaisemmin niiden Vesko oli tänään unelmapelissä, otti melkein kaikki, ketä oli aina oikeassa paikassa. Tänään oltiin vaan heikkoja viimeistelyssä, ei vaan mennyt. Haka tuli tasoihin ekan puolen yliajalla, 3:20 pelattu yliaikaa. Kerro vähän, se oli aika onnenkantamoinen. No, olihan se just semmoinen klassinen maali, että just silleen pikasekuntia tuomari laittaa sitä heti peli poikki. Kyllä se harmitti aika paljon, että totta kai. Että. Siitä oli sitten kiva lähteä taas tokalle puolelle. Kyllä me aika hyvällä fiiliksellä lähdettiin kuitenkin tokalle puolelle, että pystyttiin hallitsemaan peliä paljon maalipaikkoja. Niin kuin mainitsit, Janne Korosella unelma peli. Mikä siinä jäi puuttumaan HIK:n puolelta? No jaa, mä en tiedä mikä siinä on. Kai sitten viimeinen keskittyminen, pieni ripaus keskittymistä ja en mä osaa sanoa, mikä siis on. Kerro vähän omasta pelistä. Ekan kerran avauksessa koko peli. Kerro vähän, pelasit ilmeisesti aika hyvin. No oli kyllä ihan loistavat fiilikset, sain kuulla tuon avauksessa. Tuli niinku heti hyvä fiilis ja tällainen. Et oma peli mun mielestä meni ihan ok. Et semmoista perusvarmaa peliä, että ei mitään erikoista. Tästä on paljon parannettavaa vielä. Millä eväillä nyt hoikoa tästä jatkaa eteenpäin? Ei ainakaan kauhean pettynyt olo voi olla. No kyllä mulla on ainakin aika pettynyt, että kyllä me oltaisiin ansattu mun mielestä voittaa. Kai sitten treenissä alkaa pitää tehdä maaleja paljon enemmän, että saadaan vähän paikoista sisään. Hyvä, kiitos Mikko.